Siellä, missä äitimme kohduista tullestamme koimme välähdyksen kirkkaasta elämän valosta ja liityimme ihmisyyden ketjuun. Tuohon katkeamattoman elämän virtaan, joka meissä soljuu, jota kohti tavoittelemme apisevin sormin kuolemamme hetkelläkin. Kohti suurta salaisuutta, joka meiltä on kätkettynä vain tämän maallisen vaelluksemme ajan. Sen jälkeen yhdymme siihen suuruuteen, jonka täällä maailman tulten riepotteltavina tavoitamme hetkittäin, kaikessa siinä kauneudessa, jota on ja josta saamme nauttia musiikista, ystävyydessä, rakkaudesta, taiteesta, lastemme katseissa, silmiimme. Siellä se ääni on ja sieltä se meihin valuu, niin ilon kuin surunkin kyyneleinä.